Minä olen Liisi Tandefelt. Minä olen eläkkeellä oleva näyttelijä, ikä 84. Voi voi, klassikot on hienoja asioita ja mä olisin mielelläni paljon enemmän niitä elämässäni näytellyt. Ensimmäisen kerran olen tekemisissä Niskavuoren kanssa nyt kaikkien näiden 60 näyttelijävuoteni aikana. Niskavuoren vanha emäntä on hyvin itsevarma. Hän on ollut tässä Niskavuoren talossa aikamoisissa tilanteissa, esimerkiksi aviomiehensä kanssa. Hän on oppinut elämästä aika kovia asioita ja kolkuja, mutta hän haluaa säilyttää ja pitää tämän Niskavuoren talon. Hän on sillä tavalla äärimmäisen kiintynyt tähän taloon ja taistelee sen puolesta kaiken aikaa.